No niin, terve vaan kaikille katsojille, minä oon Pottuks ja pelataan vähän lisää Mountain Blade Warbandia. Ja tosiaan mennäänpäs taverniin. Tässä aivan lisää joukkoa, kun me menetettiin aika paljon jossain tappelussa, jota mä en muista. Mitä työ ootte? Mercenary Horseman, tämähän kävi sopivasti. Teitä on 4, joo kyllä 1000, ihan hyvin saa 4. Hyvin suopi 4 ostettua, me saa 4600 tämmönen koko armeen yhteys tällä hetkellä. Et onko kovin paha? Onkohan tää Pesmi minun vaan olikohan tää Bahesturin? Me saahan Tribesmanejä. Otetaanpa 5, eli meillä nyt taitaa olla täysarmeja. Joo, meillä on täysarmeja. Aha, missä välissä tuo meni Sarrandielle? Mä en se oo älynny. No. Vähän paskulla jos tulee Sarrandia vastaan, mutta sota. Mä oon ihan niitten niinku tossa alueen tossa jossain keskellä tyyli. Ollaanko me vielä Valkyrien kanssa sodassa? Eikö Nordien kanssa taitaa olla pelkästään? Sea Rider Landing! Fuck! Kohta tulee sota. Ja ne hyökkää minun kyllä myös tuntuu. Tilusta taas selvää, että... Miten nuo on nuo viholliset? Noin. Mä tein kyllä ehkä vähän liikaa tähän hommaan myös jotenkin tuntuu. Meitä on aika vitun monta. 108 meitä ei tuolta ihan heti ole kukaan meidän kimppuun tulossa, mutta me saadaan kiinni tyyliin, kenet me halutaan vaan. Niin. Kun tulee yö, niin otetaan joku iso kimppu kiinni. Tuolla on. Suht iso. Lössi. Stas, eikö siis 74hän näytti olevan ihan suht iso. Määrähän tuo on. Hää, tuota taivasin kyllä aika smäkään näköinen, ei mulla muuta. Aika lame. Minä varmaan pitkä aika yötaivalla tapellut sille, että on kattonut ylöskin. Aika meh. Aika meh. No parempiakin taivata nähty. Meillä on vähän liikaa infantryä, meillä on jotain mitä 70, ei kun 7köhän tuo just näytti. Olis kun osaisin lyödäkin tällä jätkällä, niin mä ehkä saattais kuollekin joskus. Noin. Enkä se osuin, jumalauta poika. Ai! Kuoli. Mä kuulet ylin kerrasta, kun mä oon niin heikko, en mä jätkä. Mut se onkin hyvä juttu näissä, että näillä on hyvä kehittetty yli jos nuo... Kerit Tribesmanit. Ja näistä saa vähän rahaa ja moraaliakin saa aika paljon näille omille. Elikkä tämä on hyvä tämmönen moraalifarmi lähinnä ja... Kehitysfarmi, sä aloit jotain... Esim. Rorok... sharpshootereita haluat itsellesi, niin niitä rekruitteja on erittäin hyvä täällä farmailla ja levuuttaa. Tuossa on tuo kaupunkikin lähellä, niin sinne voi myyä tyyliin kaiken looti aina ja saa ostettua ruokaa siitä ja... Oho, me tapettiinkin ne. Ja saatais nuita, mutta emme kyllä tää haluta mitään. Sitten mä voin myyä. Myö voi ja tomkkan kaikki, ei vaan yksi. Kerit Horseman, juu. Eipä me oikeastaan taita tällä mitään muuta tehäkään kuin vaan tuo justiinsa. Käy Rivacekis. Marketplace, goods, myö nämä tänne. Osta leipää. Leipää, leipää, vitusti leipää, pää, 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 pää. Joku kehittyy, sinä. Noin. Voisikö ehkä vähän Nordi-alueella hihhuloimassa. Katso paljonko täällä on. Paljonko siinä on? 154! Jaa! Lillinen. Ihan vitusti liikaa minulle tuossa armeijassa. Puhutaan sulle. Jaa, hiljaa. Meillä ei tosiaan kohta sotaa niinku ketään vastaan, se alkaa olemaan vähän tylsän puolesta. 310! What? 300... Aamen! Mitä? Nuohan normi jätkiä, niillä on 200! Mitä vittua? Mä oon siis tuo niinku kuningas, jolla on tuo varmaan... Ei, toi ihan. Hei, mitä vittu, Halmar on very rich nyt. Ei oo vaan rich. Woo! Ois käy ettimässä... Hei, sinä on Svaru jätkä. Pitääpä puhua sulle.
Long may he live. Ei! Noin. Kilpailut Castle. Eikö mä oon Kilpailut Castle luona? On. Siellä. Vittu. Ootko sinä etkossa siellä? Go to the Lord's Hall. Missä mä oon laittanut request meeting with some asshole? Varmaan, koska täällä ei tai olla ketään. On, siellä on King Harlais ja kaksi bitchiä. Onnekkaat paskiaiset. Jaa. No, sulla ei ollut mitään hienoa asiaa, niin vois lähteä. Periaatteessa. Partilla varmaan above average, joo, no se tippaa niin nopea. Noin. Mulla on kuitenkin ruokaa lähtenyt aika paljon, ostaa lisää leipää. Leipää ja leipää. Vitusti leipää. Tuo ihan jees, mutta tarvii vittu 8 power draavia sille. Oho, 51. Oho, paska. 51, 15, paska. Nordea vastaan mä en halua edes tapeella, vittu. Jumalauta. Nordea vastaan on angry. Ja mä en halua auttaa sottaa kenen kanssa. Harvas change from very rich to rich. Tähän mä näin, isketään kaikki meidän miehet tänne. Sitten odotellaan tuossa, kun nää muuta, näitten mä, mikä se on. Moraali tippuu ali lattian, niin mä haluan antaa tänne kaikki nämä mun jätkät vähäksi aikaa. Ihan vaan syystä, että mä voisin käydä noin. Unohdin tämän järjestelmän, että mä voisin käydä hakemassa Rodokkien juttuja. Rodokit on tuolla. No more! Aha. Lord Vahestor on näköjään ollut vankina. Minä en edes tiennyt semmoista asiaa. Noin. Seuraava Rodokkien paikka siellä. What? 14 Forest Banditia. Okei. No, nyt meillä on jo 3 liikaa noita vasta. Tai no, 1 liikaa, minäkin on liikaa noille. Jos joku osaisinkin amputtella Bovilla, niin olisi ihan jees. Pitää saada tuota omaa tyyliin, niin minä ehkä saatan löytääkin vihollista joskus. Siellä on. Yrittävät ampua noilla hikisillä nuolillaan. Eivät osu. Sitten kun estävät. Noin. Mysar has advanced to level 14. Boom, headshot. Boom, headshot. Jaa, Nisarillahan tulee ette. Oho, sorry. Oho. Menisikö kuolla? Noin, siinä sulle vittu. Hehe! Paska. Missä se leveli? Siinä on yksi. Hehe! Sekin kuoli. Arti Manneri tappoi sen. Mitä vittu, onko toi archeri? Vai kiviäkö se viskoi sille? Veikka sitten kiviä. No, missä seuraava kyllä oli? Tuo No More! No voi nyt vittu! What? Mitä? Ei se nyt tosis 8000! Joo, vitun liillistä. Onks pitää oikeesti yrittää? Mä vaan halusin halvalla päästä pois tästä sille, että ei tarvi tapella, mutta
Nyt pitäis tapella että vitun lootterilla vastaan koko ajan. Ois vaan pitänyt mennä suoraan sinne helvetin. Mikä se on? Kyllä, tai sitten toisinaan pitäis käyttää sitä parempaa nopeutusta, kun en kerkeä väistää näitä vitun loottereita, kun minä en jaksaisi tapella tätä vastaan. Tätä on niin helppo tappaa, niin ärsyttää. Noniin, sitten vielä tuo viimeinen talibaani. Oops. Noin. Olipas vaikeaa. Ain sä saat levun. Tell me about your skills. Intelligentti. Joo. Sulla on muistaakseni yhden gremmin miekka. Nähtävästi ainakin. Svadia rekruit! Hui saatana. Miksi mulla on Svadia rekruit? Mä haluan Rodokin rekruit. Noin. Rod rekruit. Rodok rekruitit on parhaita. Noin. Tässä on muuten se huono homma, kun mä oon kaikkien kanssa nyt niinku puolella, niin kaikki iskee samaan aikaan sitten tuo vitu sodaa minua vasta. Se on ainut huono puoli tässä. Hyvä vaikutus meni Nordea vastaan soittaa, se on hyvä juttu. Nyt Nordeella ei ole aikaa tapella minua vasta. Niillä oli 50 vitun kaksi siitä bänditteä sinun takana. Onneksi ne ei tullut tappeluun mukaan. Vittu taas kuoltu. Tai no edes kyllä ei oltais kuoltu, mutta olisi ehkä muutama noita minun kovasti, tai kovalla työllä hommaamilla tyypeillä ollut vähän hankalaa. Ne olisi kuollut ehkä. Tai ehkä niitä olisi kuollut varmaan puolet. Vittu. Minäkään ehkä viittikö mitä jätkää tapaa niin nopeasti, että omat ei kerkeä spinkoon niillä koivillaan tuonne. Tiedät, kyllä mä suht nopeasti et tapaan, mutta en ehkä tarpeeksi nopeasti. Se riippuu ihan siitä, miten nopeasti yksit karkku. Ei, se kerkeä sinne! You will not hit any of my friends. Noin. Nisar knocked unconscious by mountain bandit. Ei nyt oikeesti oo totta. Nisar, olet paska. Ei! Vittu. Hyvä. Knocked unconscious. Ne tapetaan eikä niitä perkele paljon olla kalikalla päät, ne lähtee tajuun. Ne pitää tappaa. Ymmärrättekö tappaa? Spadian militi ja crossbow menee ja... Vittu kun niitä on 52 oikeesti. Oh! Hui vittu! Mene! Vittu! Mitä 42? F1. Pysykää työ siinä, kun minä käyn nihraamassa nämä 50, eikö 40 tyyppiä tällä nopia. Tämä oli ehkä tyhmä idea, mutta no. Se tyhmätkään ideat huonoja on. Noniin. Noniin. Älkähän äistelkö. Ei ole turhia jälkeä tein kilpiin. Noniin. Ai vittu, mähän kuolen. Tästä en. Tästä joo. Ai!
Eiku F1, F3. No ilkeimpiä nuo miehet. Jolla on tuo ihme hökötys kädessä. Vittu kun ne moijaatte minua silleen, niin minä lennän turvalleen tyyli. Noniin, hyvä Svarjan militiat yömässä. Tappakaa vaan kaikki. No hyvä. Vittu kun nuo pinkoo nopeasti. Aha. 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 Tämä on kyllähän paska ampuu näillä jousiossilla. Mulla muuta. Mitä ne oikein tekee? Kuka minua oikein ampuu? Siellä. Osuit kahdesti ainakin minun kilpeen, jumalalle. Olisiko mä en osu tuo yhteensä paremmin kuin sekkä minna? Se on katsoa josta vaan päälle vittu. Homo! Yritähän nyt osua minna. Noin, hyvä. Joka me vuotetti. Vai vieläkö siellä on joku? Ketä nuo ruskeat oikein on? Eikö ne oo niitä bändittejä? Eikö ne on jalkaväkeä? Eikö mitä vittu? Aina me voitettiin ainakin sen minä huomasin. Noin, hyvin tuli levuja. Crossbow menee, noin, hyvä juttu. Foot menee. Eikö taisi tähän just vääriä? Jep. Juuri vääriä tein, pitää tähän just nyt toisessa, skirmishereitä. Sinullakin on intelligenttiä näköjään, eli sä oot engineeri muistaakseni sinä. Juu. Noin, tuo on hyvä. Tuota ei sit... Miks tuolla edes on tuota? En tiedä mikä tuo oli, mutta ihan samaa. I don't care! And me saatiin leveli. Höm. Charmi 20, ties miksi on siellä. Onko täällä muuten sitä ihme juttua, millä sais... Traineri olisi ihan jees, mutta no... Ei... Persuasion, sinä! Noin. That is good. Vittu vieläkö tuo 52 läskin perse mun peräs? Näköjään. Hei. No. Saati yks. Niau. Saati nolla. Niau. Niauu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 
No niin, mennään vähän nopeammin. Miau. Hei, mitä vittua, porukkahan pystyy upgradeamaan. Crossbow menee ja trail crossbow menee. Miau. What? Huh. Nyt mulla on... Wuhu! Mulla on kaikkien kanssa rauha tällä hetkellä. Mikäs siinä? Eikä tosta haittaakaan, mulla on aikaa kehittää mennyt armeija sillä väli. En minä halunnut tänne mennä ostamaan mitään. En halunnut tulla tänne noin. Tuonne. Noin. Tuonne kyllä haluan aina mennä, kun sillä on vitu mountain bandit tänne vitusti. Joo. Tuolla ei ole mitään, eipä tuolla noin. Kuus. Mä laata.
Tuleeko mä tätä oikein? 40. Mennään Ibiraan. Tuleeko se minun ukko justiinsa? Eikö Sparu? Nomar! 7! Onpas mä anteliaita. Pitäkää käydä tuolla vielä. Täällä pitää olla vähän varovaisemmin jo. Hui vittu, kun säikähi. Sama, että se on mennyt tuonne. Dumar! Ei oo mitään. Epeche! 4. Ilvio! Onko meillä ruoka? On. Joo, no mä ei syö paljon näköjään. Eikä ne kyllä onneksi maksakka paljon. Tämä olisi kyllä ehkä yksi parhaimmista paikoista, tämä Jaleeni. Tämä on niin mukava oloinen paikka, silleen niinku tämä paikka, missä tuo on tuo linna. Sää tarkoitin. Se on niinku tommonen vähän suojaisempi paikka ja sillä on muutama kylää tuommassa kivassa paikassa. Ai ja täällä on viholliset, jotka ambushaa meidät, murr! You are attacked by a group of bandits! Pelottavaa, scary as fuck! Noin! Höö, vittu, olipas vaikeeta. Kaikki kuuli yhdestä. Hienoa. Mennäänpä uudelleen. Noin. Olisi hauskaa. Hyvä, kun joku sanoo mulle yksi tämä, että pystyy tekemään tälle. Mutta se menisi ihan jumalattoman kauan, kun mä tekisin kaiken tämä. Paljonkohan meidän excellent, charact, eiku inventory. Leipä on vielä vituusti, hyvä juttu. What? Hähä. Rogit ja Swadut on vastakkain. Huhu. Tuo on hyvä, että koska sitten ei minua vasta. Niillä on muutakin tekemistä kuin minun kiusaaminen. Mä oon hyvissä väleissä kaikki, koska kukaan ei niinku yritäis tappaa minua, kun mä oon niin pieni, tai mulla on niin pieni valtakunta vielä, niin tässä on hyvää aikaa kehittää vaan helvetin mun armeija tyyli hyökätä yllätyksenä vaan sille. Moi, mulla on vittu peli iso armeija, vaan pätet kaikki tästä yksin. Pupadu. Pupadu. Tiedätte kohta jo, minne mä oon menossa. Paikka on nimeltään... Sea Banditeille. Eikö Sea Ridereille siis. Noin. Kävikös mä kävin tuossa? Kävinpä tuolla vielä. Paljonko meitä on jo? 70 ei ottaen. 80. Vittu, mä kulkee hittas. 2.7. No niin, no niin. Noin, rahaa tullu. Sitten käydään vielä Ibiran ja sitten voitais mennä. No 94. Käydään vielä Dahlberille. Aha! 33, no eihän tuon tuon paha. 90. Hold this position. Not bad, tuommonen. Meitä ihan muutama, meitä on niinku 90 jotta rekruittia, niin okei. Okay. Ehkä noin vois laittaa vähän stand closer, koska te ootte niin idiootteja ja te menette noin helvetin leveelle. Te voisitte olla niinku puoletkin pienempää, semmosen kahden miehen rivit, ahan jees. Voitähän teet kaikki yksi, eikä sitä haittaakaan oo. Tää yrittää tähän vähän silleen, ettei nuo pääse yllättämään silleen mitenkään ilkeämmin. Tai sille, että ne niinku ei tule monta jätkää saamaan. Oi vittu, nyt muuten... Saattaa pärähtää vähän. Nyt on muutama ampumassa minua. Noin, nyt on muutama vähemmän ampumassa minua. Ja muutama vähemmän... Kuole, noin! Hyvä juttu. Tuskii vaan. Noin! Kaikki vaan hengillä, vittu, ei mitään hätää.
Ei saa edes niinku multa puolta healthia nämä tyypit. Hävettävä. Huomaa, että mun hevonenkin piittelee tuolla helvetissä asti tällä hetkellä. Mä en saa ketään kiinni. Noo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 
Tuo osuu kennekä mä naura. Joo, ei se ehkä osu. Juoskaa, madot! Run for your lives! Ensiksi just perä, ihan se vaikka se on vaan räiviä randomista tuonne päin. Voitettiin. Easy win. GG. Noin. Aha. Mä käyn ihan muutama Swadian rekrytti saatu jostain kumman siisti. Aha. Muutama crossbow meni noin. Skirmisteri, joo, sinusta tulee just se mitä mä haluan. Jee, yeah. Aamen! Ei! 91! Vittu. F1. F2, noin. Ja sitten attack type. Vittu. Use a new weapon free, joo. Ai vittu, nehän tulee sieltä jo. Perkele. F1, eiku vittu, advance 1. Ei! Vittu, no se nyt kusii koko homma, mutta ihan sama. Niillä on 90, ei oo paha. Ne on forest bandit, ei ne oo yhtä sen parempia kompotissa kuin nämä ehkä. Nämä ehkä saa tapettua sen tän porukka. Se on plussa. Vittu, kun niitä on paljon. No varmaan ikinä joutunut näin montaa forest bandittia vasta. Ja se on fakta. Se on kyllä hyvä, jos ne aikoo pysyä tuossa silleen, että ne ei mene, niin kun ne ei mene lähelle tuonne, niin ne häviää ihan 100-0. Se on jo 100 varma juttu se. F1, F3, no niin, charge. Ei niitä enää paljonkaan jäljellä. Tässä on muuten hyvät XP, tässä on muutamia crossbowmeneja esille. Silleen, kaikkea hienoa tulee tästä. No, tähän, noin. Se kun yksi tuommoinen, ai saatana. Tribees meni, tässä tommonen ihan joku rekrytti kattu oli. 263 mun 20 megan profiensy. Piu, ai, kulva. Kun miekka puhuu. Miekka puhuu miehelle, kuin äiti pojalle. What? Semmosta. Nyt muuten lähti äänet. Aivan kuulunut mitään. Wuhuu! Voitettiin! Jee! Bloops! Noin. No vittu. Se vaikka tätä sitten tähän Mannet Armsia ja sitten perkeleen. Crossbow menee ja Swadian Militiin ja noin. Sieltäkin tulee Swadian Regruideja. Noniin ja nyt let's mennään tuonne. Hetkinen, mähän voin tehdä näin. Tästä tulee hyvä valtausarmeja. Eikä kukkais niinku periaatteessa ne ei niinku, joo. OP. Meillä ei ole kettä vastaan sodassakka. Tällä hetkellä tulee Rodokkia ja sultanien välillä sota. Mutta kun meillä ei ole kettä vastaan sodassakka tällä hetkellä, niin tämä on helppoa oikeesti. Sitten kun tulee sota, niin me voidaan periaatteessa vaan juosta tämän armeijan kanssa sinne ja tappaa kaikki, koska meillä on niin vitusti archereita. Ja nämä auttaa linnan puolustuksenkin ihan jumalattomasti. Eiku Leaf, en minä halua tuhota tuota.
Montako sit tuli? 27. Oho, ihan jees. F1, F2, noist, advance ja... Noin. Tää on lähinnä... Vittu. Noin. Saat tämmönen yhden taaksepäin kuin archerit. Tulee tämmönen siisti rivi. Sitten tulee meidän man at armsit. Ilmeisesti nuo luokitellaan nuo... Nuo hevosmiehet, nuo kaks, nuo ilmeisesti jalkaväkkä. What? Ilmeisesti militia ei olekaan archereita, okei. Pertsavasta hei on nää. Infantry ja cavalry charge. Ei! Perkele, noin lähellä ei tulla. No niinkin, pittäkkähän karkuun. Go back to your mama, bitches. Pitäis selviä kuitenkaan, ei teillä ole mahdollisuutta. Not even a chance. Aha. Joku unkoosius, toinenkin. No vittu, laita sitten, että aal. Mä haluun ykkönen. Ei, ku aal hirmii. F1-F3. Sitten kun porukkaa kuolee, jotain rekruittaja leviää sille. Mutta ei eläke meillä kyllä mitään rekruittaja enää ookaan, niin eikä siinä mitään. Ah! Vittu, no niin, kuolihan se. No, sekin kuoli. Ja tosiaan meillä kun suuren savan meni niinku tajuuttomaksi, ei tässä ole mitään pahaa vielä tapahtunut. Kukkaan varmaan ei päässyt karkuun. Voitettiin jo. Noin. Yksi kuoli, 7 wounded. Ja saadaan vielä farmereita ja pesantvomaan. Hetken, nuo hevosmiehet kyllä on toiselle. Mä tajan ottaa. Niin joo, ehkä nuo on hyvä. Jätä molempia 6. Tasapuolisuuden mielessä. Noin. Swadian Knight tuli jo sille, what? Militia. Sharpshootereita ja camp followereita, watchmaneja. Nonne. Woo! Noin. Goods merchantti. Ostakaa me teiltä leipää, leipää. Myymmekö teille paskaa? Kyllä, myymme. Noin. Ja moraali on excel. Excellent. Fuck. Nyt tulee varmaan 100 kerit kanaattiin kanssa. Mitä? Svariaatti Pravenin. Shit, nigga. Hetken, Pravenihan oli muuten näitten... Svaruja muistakseni alun perinkin, mutta eiköhän me ollut kuvattu tarpeeksi tältä erää. Elikkä kiitos katsoit tämän videon, muistakaa kommentoida ja tykätä tästä videosta, ja supata mun kanavalle, jos olette uusi kattoja, elikkä, joo, kyllä, heipä, hei.